täältä näkee, ettei tule tolle. Minäkin olen kyntänyt hevosella ja fiskasin kympillä, mutta hevonen vei ja aura mihinkä sattui ja minä vaan piti. Ei minkään antamaan tuottuvaa. Heti sovinnollasten veipaa kaluston tuohon muutia ja perään ja totee, että siitä saa vetoapua, himuapua ja varmasti riittävää kyytiä, jotta tuo kakkospaikka sitten säilyisi tuonne ruutuulisuudelle saakka. Ne on kakkosilla vaihtunut, joka on 64, eikö päässyt muistaa sen takaisin, mutta niinpä paremminkin. Ja siinä oli Ylisen Markus, on jaetulla kolmannella tilalla tässä vaiheessa ja pystyy jälleen ottamaan tuon, mutta tulee pahasti leveäksi ja menettää siinä ainakin yhden sijoituksen. Vieläkin paras tilanne tässä vaiheessa. Ja kyllä sieltä Ylinen ottaa yhden ja ottaa toisen ja nouseeko taas takaisin tuolla kolme. Tulee! Ylinenhän vetelee kuin isot pojat ihan niin kuin ennen muinoin. Se on pääasia. Keestä jaluja ja oikein puolen lattu lattia. Ja sen kun muistaa, että keskimmäinen on vauhdin surma, niin ikinä ei pysy radalla, jos sitä keskimmäistä käy. Niinkin voimi käy. Uusi äijä kärjessä. Tosti julkisi mun aikaa. Osakeyhtiö tarjoamme KST Tukku, LVI, Kynnäs, Maksit ja Lankin lähtökulttuurin ja tässä vaiheessa ruutuulisuun kautta kuusi äijöille kympin suoritus ja välieriin. 164 pärssinä välieriin. Ja Markus Ylinen teki kyllä koko raha edestä. Töitä oli jo välillä ihan melkein viimeisenäkin ja tuli sieltä. Ajoi aika salla hienosti tuon lähtötön jälkeisen kaarteen.